What's up guys, Aleksi here, bringing you another authentic, fun and useful video about Finland. So if you're interested in Finland, consider subscribing. So this time I'm gonna head to Tampere University and find some random students there and ask them what they think about dating foreigners. Let's go find it out. Saanko sanoa suomalaiset? No, saa sanoa suomalaiset. No, en oo itse asiassa niinku ajatellu, et minkä maalaiset nyt olis jotenkin. Joo. Et en mä tiedä, pohjoismaalaiset on ihan kivoja. Okei. Okay. Saksalaiset. Saksalaiset, okei. Okay. No joo, ehkä saksalaiset, mut sit ihan niinku pohjoismaalaiset. Tai siis vaaleet. Blondit. Joo, okay. Blondit on sitten. Onpa hankala. No, Etelä-Euroopasta on aika hyvin. Sieltä on aina espanjalaiset ja italialaiset. Latinomia. Niin, no, nimenomaan. Niin. Sehän on aika sellainen stereotyyppinen. No ihan mun mielestä niin suomalaiset tälleen, ehkä vähän puolueellisesti sanottuna, mutta tykkään suomalaisista. Ja onhan totta kai, mä oon itse asunut Ranskassa, niin onhan, ne on erinäköisiä ja ihan monet erilaiset ihmiset voi olla viehättäviä. Että. Joo. No, mun on ensinnäkin pakko sanoa, että mun mielestä suomalaiset miehet ovat erittäin seksikkäitä. No, niin, hyvä, joo. Mutta itse asiassa toi on aika paha, en mä oikein tiedä, mulla on ehkä semmonen, että yleensä ottaen lihaksikkaat ja ei semmoitteet liian niljakkaan näköiset. Semmoitteet lihaksikkaat, urheilulliset, fiksut miehet, ihan sama mikä ihonväri ja muuta. Niin sinänsä ei ole periaatteessa niin kuin mitään, että vaikka turkkilainen tai joku afrikkalainen, ei ole mitään sellaista. Mä en pysty kyllä vaikka täysin vastaan tuohon tuolla ihan niin kuin maakohtaisesti, että se riippuu enemmän siitä henkilöstä. Niin just. Mutta tietysti kaikilla varmaan tää latino on aina yksi suosikki. Joo. No että olisi ihan mahdollista just varmaan jotain vaihto-opiskelijaa yliopistossa. Ei herätä mitään kummempaa vastustusta. Että silleen, jos tapaa joku kivan, niin mikä siinä? Kyllä mä pidän sitä ihan mahdollisena, tai että jos vaan sattuu kohdalle joskus joku semmonen, tai joo. En mä näe sille mitään estettä ainakaan itse, että en maan perusteella ala silleen. Kyllä niin, jos henkilö olisi sellainen, niin kuin tavallaan tuntuu, että olisi se oikein ja muutenkin niin synkkaisi, niin joo. Joo. Mutta aina siihen tietty sit hankaluuksia, just kielimuria ja tällaiset, mutta niin, varmasti. No totta kai, miksei, niin kuin eihän sillä ole niin kuin mitään merkitystä siis sinänsä. No mä oon ollut ranskalaisen kanssa yhdessä muutamia vuosia sitten ja ehkä kyllä siinä tulee sellaisia tiettyjä kulttuurieroja ja silleen, niin kuin, että ehkä tosi vaikea sanoa silleen, että voisinko oikeasti, että en tiedä vielä tässä kohtaa. Okei. Okay. Juu, siis en koe, että niin kuin se on ikinä ongelma mihinkään. Joo. Kyllä, mä pystyn ihan kuvittelemaan sen niin todennäköisesti, tai ei todennäköisesti, mutta mahdolliseksi. Joo. Vinkkejä siihen, miten mua voisi lähestyä. Niin. Varmaan kehuu jotain pukeutumista tai vastaavaa, että se aine tietty toimii, että hei, sulla on hieno takki ja jotain, ja sit siitä, että no mitä sä opiskelet ja jotain ton tyylistä. En mä se sano muuta kuin, että rohkeasti. Rohkeasti, mutta ei sit toisaalta liian rohkeasti, koska kuitenkin niin, suomalaisilla on se varauksellisuus niin. Siltä, että ei silleen päälle käyvä. Siis joo, joskus on ollut semmosia henkilöitä, jotka tulee silleen niinku todella niinku rohkeasti ja on vähän, siinä tulee heti semmoinen puolustusasema niin, siihen, että se niinku rohkeasti, mutta silleen kuitenkin pitää semmoisen tietynlaisen etäisyyden siihen tai semmoinen asiallinen. No ja se on aika hyvä alku, että tulee oikeesti vaan juttelee. Juttelemaan, niin. Toi hyvä lähtöliikkeelle. Niin. No mä itse arvostan kanssa se suoruutta ja semmoista, että niin kun, tavallaan oikeesti niin kun tekee sen aloitteen ja tulee juttelee. Eikä silleen, että välttämättä jos on hirveässä kännissä ja tulee silleen niin kun, vaan silloin, niin mä en ehkä hirveästi pidä siitä, vaan just semmonen, että tulee oikeesti sanoo sen asian ja silleen. Joo. Tulee juttelee jostain ihan mistä vaan. Ihan silleen. Tilanteen mukaan, ei oo mitään. Hei, sulla on siisti paita tai tälleen. No siis jotain semmoista, ihan vaan silleen niinku, ei sulla mun mielestä mitään väliä. Okei. Okay. Ei mun mielestä tohon ei ole edes mitään, miten kannattaa lähestyä, mut mun mielestä nyt ehkä kannattaa olla oma itsensä ja no itse arvostan hauskoja miehiä. Joo. Mutta et ei mulla siis, kunhan nyt avaa sen suunsa eikä niinku vilkuile jostain takakulmasta. Ei nyt ehkä liian päällekkäävästi, mut kyllä kaikki tietää siis. Siis semmonen perus, moi, terve, vähän jotain juttua heittää. Joo. Siis en mä tiedä, mun mielestä vaan ei oo eroa, oot sä ulkomaalainen vai suomalainen. Ihan samat säännöt. Omalta osalta sanoisin, että ihan rohkeasti vaan, mutta ehkä se ihan yleisellä tasolla, jos kun on vähän ujempia ihmisiä, niin vaatis vähän sitä, että niinku
ei yllättyisi siitä, jos on vähän se karu se ensimmäinen niin kuin kohtaaminen tai vastaanotto, niin, vaan niin kuin, ottaisi niin kuin kärsivällisesti ja rauhassa. Miten mua voisi lähestyä? Tuntuu sillä hetkellä siitä henkilöstä hyvältä, että on käynyt niin aika kaikki ruokainen tässä tapauksessa. Okay. Että, kunhan se on sellainen iloinen ja spontaani. Niin. Mä en oikein tiedä, että kun nykyään just silleen, se on mennyt siihen, että ollaan ehkä enemmän siellä Tinderissä, mutta musta se on tavallaan niin kuin avannut sitä, että helpompi aloittaa keskusteluita. Niin, koska tälleen reaalimaailmassa se on niin arvopeli toisaalta, että niin kuin, tai iso kynnys on lähestyä jotain, koska voi esim. Tietää, että onko se sinkku niin, varattu, että onko se niin kuin edes hakemassa seuraa, joo. Niin kyllähän se on niin kuin pelottavaa vaan lähestyä, koska jos tulee se torjunta, niin... Kyllä. Ehkä suomalaisten pitäisi ottaa mallia siitä vähän vapaammin, tai silleen ottaa niin vapaammin kontaktia muihin, tai silleen, että kun me ollaan oikeasti aika semmoisia, ei kukaan oikein uskalla tehdä mitään, niin joo. Ehkä siinä olisi semmoinen vähän rohkeutta, niin sitten olisi... No ihan ehkä niinku, siis semmoinen niinku rohkeus, että oikeasti uskaltaa tulla juttelemaan. Et monesti ehkä suomalaiset on vähän semmoisia, niinku on oma tila ja ollaan vähän niinku varovaisia siitä, kun lähdetään juttelemaan tuntemattomille. Totta kai siellä on hyviä juttuja, mutta sitten taas mä arvostan suomalaiset tiettyjä asioita, mitä ulkomaalaiset ei ehkä ole, niin en ehkä lähde sanoa silleen. Niin. En ole mikään alan asiantuntija, mutta okei, tämä on hirveän yleistävää ja aina kaikkialla on näin, mutta jos ajattelee sitä niin kuin perusajatusta, mikä on, että ulkomaalaiset on, no perussuomalaisille jos muoto onkin, että ulkomaalaiset olisi sitten semmoisia niin kuin puheliaampia ja semmoisia niin kuin NS-sosiaalisempia. Sitten tavallaan suomalaiset miehet voisivat ottaa siitä ehkä mallia, että ei tarvitse olla niin ujoja. Mutta en mä siis toki itse en niin kuin vaadi mitään, että tullaan hirveitä tunteiden analysaattoria heti sieltä kehiin, mutta niin kuin sillä lailla, ettei tarvitse arastella. Mitä on itse ehkä huomannut tai lukenut ja muuta, niin se on ehkä vähän semmoista, että suomalaisilla se on sitten, kun deittaillaan, niin se nimenomaan deittailla, että se on sitten hyvin paljon sitä niin kuin pariskuntana toimimista verrattuna niin kuin sitten vaikka muualla Euroopassa. Se on vähän niin kuin ehkä vapaampaa sillä lailla, niin se toiminta, vaikka tietenkin ollaan siinä samalla lailla sitoutuneita. Justiin. Maanläheisyys, fiksuus, että en mä tiedä, onko se karu sanoa, yliopisto-opiskelijat, mutta siis no ei välttämättä tarvii edes olla, mutta että on niinku fiksuja, ehkä samanlaiset arvot ja kiinnostuksen kohteet. Siis no hymy ja silmät on tietty se tärkein, mutta siis itsellä on kyllä se jostain syystä blondit. Tai silleen se, mä en tiedä, se vaan on, ei sille voi mitään. Ulkonäöllisesti. Ne tykkää niinku vahvoista tavallaan semmosista leukaluista. No, huumoritajus. Joo, se huumori kyllä oikeastaan. Ja sit muutenkin silleen, että tavallaan semmonen helposti lähestyttävä, eikä liian jotenkin semmonen päällekäyvä ja muutenkin semmonen vähän... Semmonen rentous. Niin, sellainen että tavallaan helppo vaan niinku olla. Ei tuu sellainen tavallaan painostettu olla tai sellainen selittää. No ainakin mun mielestä älykkyys on tosi seksikästä. Että mä niinku ja sen teet keskustelutaidot. Kyllä. Toi just tällainen, että voi niinku oikeesti keskustella asioista toisen kanssa ja toisella tiettyä niinku yleistietämystä. Sitten, että ehkä sellainen tietynlainen itsevarmuus. Joo, se on kanssa. Joo. Mun mielestä niin tosi monen erinäköistä olla hyvännäköisiä, että ei ole mitään semmoista, pitää olla vaaleet tai tummat hiukset tai... Ihan samaa mieltä kyllä. No kuulostan kauhean pinnalliselta ihmiseltä, mutta totta kai pidän urheilullisesta ulkonäöstä ja... No, mä oon nyt niin tehnyt semmoista tutkimusta mun elämän aikana, että mä eka luulin, että mä tykkään sinisilmästä blondeista. Sitten mä totesin, että en mä tykkääkään, okei mä tykkään sinisistä silmistä, mutta sitten mä tykkäänkin enemmän siihen yhdistettynä semmoset niinku tummemmat hiukset ja sillä lailla ehkä vähän tummempi olemus. Hauskat miehet ja ehkä semmoset, jotka osaa ajatella omilla aivoilla. Et mä vihaan sitä, että on semmosia joo-joo miehiä. Itse luottamusta täynnä oleva, vähän mustaa huumoria ymmärtävä ihminen, niin siinä aloittaa olla sitä, kun on sinut itteensä kanssa, niin siinä on ihan hyvä alku. Jos on semmoinen tosi vetävä hymy ja katse, niin se on aina semmoinen kiinnittäjä heti alkuun. Just. Että sillä on hyvä lähteä liikkeelle. Olkaa rohkeita. Olkaa rohkeita. Olkaa rohkeita. Joo, so the answers were quite interesting. I was actually really surprised that many Finns said, like, I think Finns are sexy. I was waiting for like a foreign country. But as you saw, many of them still said that it doesn't really matter where you come from. And another fact is that many of them said that these Finns are actually not doing anything or they're not doing much to approach. So if you go there and start approaching, I think you have a good chance to find like a really nice Finnish partner. Who knows?
And if you haven't already subscribed because it's free, you get more awesome videos about Finland. And we'll see you next time. So moro!